Moikka! Protector Wintersta niin halutaan muistuttaa siitä, että joululaulutkin on ehkä vähän uhattuna sen talven katoamisen vuoksi. Ja näin joulun alla halutaan oikeasti muistuttaa kaikkia meitä siitä, että talvet on ihan aidosti sellainen asia, joka meitä kaikkia suomalaisia yhdistää. Ja se on sellainen asia, jota me varmasti ihan joka ikinen meistä halutaan suojella. Ja sen takia me ollaan haluttu tuoda tällaiset uudet versiot näistä joululauluista muistuttaa meitä kaikkia siitä. Kiitoksia. Ole hyvä. Tässä ainakin kaikki kääntyi päät nyt sitten tuossa niinku kilometrin säteellä tänne päin, että mitä siellä oikein tapahtuu. Onneksi me saadaan kohta vähän kauniimpiakin ääniä tuohon lauteelle. Noin. Joo, hei, oikein mukavaa ja olosuhteisiin nähden kohtuullisen tämmöistä kaunista talvipäivää tänne Arkadian mäelle ja eduskuntatalon portaille. Täällä on tapahtumassa vuosisadan tärkeimmäksi kutsuttu joulukonsertti ja lauluja lumisten talvien puolesta me ollaan saatu tänne esittämään Hyvinkään asemakoulun musiikkiluokkaa. Me voitaisiin heti tässä alkuun antaa pienet aplodit. He tuossa upeasti meitä jo vähän lämmitteli. Ja meitä nyt sitten on täällä paikalla, niin kuin huomaatte, suurissa määrin esimerkiksi kansanedustajia, kaikki 200 on kutsuttu kyllä kuuntelemaan näitä lauluja ja toivottavasti myöskin voidaan tässä kohtaa toivottaa tervetulleeksi medioiden edustajia. Sitten meitä on tämmöinen Protector Wintersin ihmisiä täällä ja tietysti tähän tempaukseen, tähän positiiviseen hyvässä hengessä tehtävään mielenilmaukseen, niin sitten osallistuneita kumppaneita ja vapaaehtoisia. Mun nimi on Kalle Viira ja mä kuulun tähän POVin. Tuttavallisemmin POVin eli Protector Wintersin porukkaan. Ja sitten mulla on tässä vieressä Protector Winters Finlandin perustaja ja edelleenkin aktiivisesti mukana hallituksessa toimiva Niklas Kaskiala. Ja Niklas, sä voisit kertoa meille tässä heti alkuun vähän tästä tempauksesta, tästä mielenilmauksesta, mistä se oikein kysymys ja mitä kaikkea tähän nyt sitten liittyy. Joo, moi vaan kaikille. Mä oon tosiaan Niklas Kaskele. Kalle tuossa esitteli jo, kuka on. On ollut pitkään mukana POVin touhuissa. Tänään kaikki liittyy tietenkin jouluun ja talveen, joka nyt ei näytä olevan täällä tällä kertaa tää talvi. Ja me halutaan oikeastaan täällä tänään käynnistyvällä isolla joulukampanjalla muistuttaa meitä suomalaisia siitä, tai oikeastaan muistuttaa myös päättäjiä siitä, miten rakkaita talvet ovat meille suomalaisille. Ja mitä me voidaan kaikki yhdessä tehdä talvien säilyttämiseksi. Miten me voidaan yhdessä kantaa vastuuta, että me tehdään toimia, ilmastotoimia, joilla mahdollistetaan se, että ehkä tämän nelosluokan lapsilla on vielä joskus talvia, josta nauttia. Eli tämä on tämmöinen toivottavasti hyvänmielinen tempaus, missä ollaan vähän muutettu tuttuja joululaulujen sanoja vastaamaan ehkä osittain jo nykytodellisuutta, mutta sellaista todellisuutta myös, mikä meillä on edessä, jos ilmastonmuutosta ei saada kuriin. Ja Protector Winters, eli suojellaan talvia -järjestön missionahan on nimenomaan pelastaa talvet. Kerro vähän lisää tuosta PUVista, eli Protector Winters, siis mistä se on saanut alkunsa ja mitä se tällä hetkellä muuta tekee, kun järjestää tämmöisiä tempauksia? Yes. POVi on tämmöinen talviurheilijoiden ystävien ilmastoliike, saanut alkunsa USAsta tuossa ehkä jo 15 vuotta sitten ja Suomessa toimittu 6-7 vuotta. Alun perin lumilautailijat erityisesti, jotka huolestu siitä, että heitä lähtee talvet alta, että eivät enää harrastaa niitä rakkaita talvilajeja. Suomessa ollaan tosiaan sitten 2014-2015 asti tehty töitä ilmastovaikuttamisen puolessa, eli puolella pyritty herättämään tätä meidän omaa talviurheiluyhteisöä, kaikki, jotka tykkäävät talvista, ja sitten myös päättäjiä, jotka valitettavasti nyt ei näytä suurin sankoin joukoon tulleen kuuntelemaan tätä konserttia tänään, mutta erityisesti heitä herättelee siihen, että tarvitaan lisää ilmastotoimia, jotta me kannetaan se oma vastuu niiden talvien pelastamisesta. Ehkä muutama sana siitä, että miten ilmastonmuutos vaikuttaa talviin, niin nyt kun ollaan joulukuussa, niin
joulukuut on lämmennyt Suomessa jo 5 astetta sitten esiteollisen ajan. Eli kun maapallo keskimäärin lämpenee, on lämmennyt noin asteen verran, niin Suomessa lämpeneminen on paljon nopeampaa täällä lähellä arktisia alueita. Ja sitten erityisesti talvikuukaudet on sellaisia, missä se lämpeneminen näkyy. Joten 5 astetta on aika iso, raju muutos. Ja jos nykytahdilla jatketaan, niin tulee toiset 5 astetta lisää ennen vuosisadan loppuun mennessä. Mutta vaikka kuulostaa vähän synkältä, niin ei se. Sitten jos me laitetaan ne päästöt kuriin, niin me pystytään pitämään tämä tilanne vielä tämän kaltaisena, eli sen kaltaisena, missä talvia kuitenkin vielä on, vaikka vähän vaihtelevaa.